Joo. Ei pitänyt, mutta unosilta heräsin sohvalta, niin ei mulla ole meininkiäkään ollenkaan tehdä skalppeerata päätä. Mutta tulihan se nyt kynittyä taas. Eihän siinä mennyt kun tunti 15 minuuttia. Joo. Kyllä. Joo, en tiedä sitten seuraavaa kertaa. Ai, ai. Tuleeko semmoista enää ollenkaan sitten? Näin se on, joo. Oho. Kyllä, joo. Näin se on näkyleipä. Paljonko tuota aikaa on nyt mennyt? 1,5 tuntia, joo. 1,5 tuntia, kun 1,5 minuuttia, joo. Kyllä. Oh, joo. Seitsemän pykälää on selsiuksia 0 yläpuolella, kun alapuolella. Joo. Tuolla ilmoittivat jo säätiedoissa uutisissa, että huomenna pitäisi tälläkin nurkalla olla lähemmäs 20. En minä usko tuommoisia juttuja. Ei. Ne valehtelee niin kauheasti nuo kaikki eri jutut ja sovellukset, että niin. Oho. Oi voi. Joo. Joko sitä on siellä paljon? 3 minuuttia, joo. Tämmönen juttu. Kyllä, se on hankalata tuo. Tukan leikkuukin, voi hova tavaton. Kyllä se vähän siistimän näköinen, mitä sohvalta noustessa. Joo. Ei muuta kuin hyvää loppiaista kansalaiset.